iltaa. Hieman hämärää iltaa, koska teen tätä illalla ja valaistustilanne on mikä on. Syy miksi teen tätä illalla on, että minulla on juuri nyt tilaisuus tehdä video, kun tein äsken videon, tai joku aika sitten tein videon iPadista, niin nyt teen, tai iBadista, niin siinä vähän kuulutin, että jos joskus pääsis kokeilemaan jotain Android-tablettia, niin tässä semmoinen on. Mihin mun täytyy siirtää, että tämä on niin vaikeaa. Kyseessä on Asus eBud, joka siinä mielessä tämä ei ole ehkä ihan reilu vertailu, että iPadia minulla on ollut tilaisuus käyttää muutaman viikon. Tätä mulla on yhteensä aikaa käyttää 3 tuntia, joten 3 viikkoa, 3 tuntia, se on vähän eri asia. Mutta mitäpä nyt sitten? Ihmiset kyseli, että no mitä nyt on semmoista, mikä oikeasti oli, mikä mulla jäi iBadissa uupumaan, että voi kun olisi tämmöinen Android-laite, niin minäpä nyt näytän. Mä en tätä laitetta sinänsä arvostele, koska sitä pitäisi nyt kuitenkin päästä testaamaan vähän pidemmän aikaa, että tästä voisi puhua laitteena, mutta sellaisia perusfiiliksiä ja tuntemuksia, mitä tässä on ollut ja mitä tässä on eroa. No eroahan tietysti, itse asiassa mulla on tuolla tuo iBad. Äärimmäisen hyvää sisältöä, mä teen tätä tosi vauhdilla. Siinä on iBad ja eBud, niin kuvasuhdehan on erilainen. Mähän on vähän näissä iOS-laitteissa moittinut tätä kuvasuhdetta, mutta täytyy sanoa, että siis puhelimissa mä edelleen on sitä mieltä, että tämä 16:9 toimii parhaiten, mutta kieltämättä tässä tabletissa tämä on aika pitkulainen. Ja joskus se tulee, jos nettisivuja selaa, niin siinä on vähän sellaista, että tarviikohan tämä nyt olla ihan näin pitkulainen, että kun mä esimerkiksi menin kokeilemaan tätä. Nyt täytyy kokeilla uudestaan. Sinfest.net, sitä voisin kokeilla, niin tämä kieltämättä niin kun nettisivuilla tämä pitkulaisuus ja ehkä jopa niin kuin PDF-lukiessa tämä pitkulaisuus on vähän turhankin aggressiivista. Laitteena tämä on vähän hitaampi, koska muutenkin tämä on aika muovinen verrattuna tuohon iBadiin, mutta se on tosiaan, sehän on ihan laitteesta kiinni, että millainen se on. Mitenkään mä valehtelisin tähän, että olisi sunnuntai, niin sen näkee parhaiten sunnuntaisarjasta sen 15. päivä. Milloin se oli 15? Nyt on 20. Eli olisiko se peräti tuo edellinen, toivotaan. Joo. Niin kyllähän tässäkin tämän. Oho. Kirkkauserot on hieman radikaaleja, pistetään lähemmän. Näin tässäkin tietysti tämän sarjakuvan lukee, mutta kyllä mä huomasin, että tossa se kuitenkin vähäsen suurempana näkyy se sarjakuva, ja sitten taas jos tämän pistää poikittain, niin tää on näin kovin pieni. Mutta sehän on ihan laitekohtaista. Tai mä en itse asiassa tiedä, luulisin, että Android-laitteita olisi eri kuvasuhteellakin. Miksi ei olisi? Kyllähän tästäkin tietysti lukee. Mutta siis se, mitä peräänkuulutin, olen itse asiassa tekemässä yhtä niistä asioista, mitä teen nyt, niin tälläkin hetkellä mä olen lataamassa sieltä siihen FTP-serveriltä tiedostoa, elokuvaa, jonka aion katsoa täysin laillisesti, joka on hirvittävän näppärä tehdä, koska näkee tiedostojärjestelmän ja kaikki semmoiset ihan semmoisenaan. Ja tämä on kuin tietokoneella siirtäisi. Toinen asia, mitä peräänkuulutin silloin, mennään itse asiassa selaimeen, koska sieltä otetaan esiin näppäimistö. Näppäimistöstähän minä kritisoin. Tähän saa Swift Keyn, mitä mä tykkään käyttää tuossa puhelimessa, mutta minulla suuri, järkyttävän hieno asia oli se, että kun tämä laittaa poikittain, niin
jumaliste toi näppäimistö menee näppäräksi, kun puolet näppäimistöstä on niinku... Missä? Tällä puolella, puolet on tässä, keskellä on numeronäppäimistö. Jumaliste tää on näppärä, kun tälleen kirjoittaa kahdella kädellä. Ja täytyy sanoa, että siinä kohtaa tämä kuvasuhde on hyvä, että jos se on näin, niin mä yltän niin kun tekemään näin tosi hyvin, mitä mä en pysty puhelimella tekemään. Mä tiedän, että jotkut ihmiset on käsittämättömiä ja pystyy kirjoittamaan näin puhelimella. Mulla ei ole mitään toivoa. Mutta muutenhan tämä on Android, joten tällä voi tehdä kaikkea, mitä Android-puhelimellakin voi tehdä. Ja siis siinä mielessä tämä askel Android-puhelimen ja Android-tabletin välillä on ehkä pienempi kuin iPhoneissa ja iPadissa, koska on paljon asioita, mitä voi tehdä iPadilla, mutta mitä ei voi tehdä iPhoneilla, kun taas tässä ei mulla ole tullut vastaan mitään, mitä ei olisi voinut tehdä tällä puhelimella, minkä voi tehdä tällä tabletilla. Tietysti parin tunnin testausaika ei nyt ole ehkä ihan reilu. Tässä tämä näyttö ei ole tietenkään ihan yhtä tykki kuin tuossa iPadissa on se Retina-näppis ja näppis kuin näyttö. Ja muutenkin tämä ei ole ihan niin tykkilaite, mutta sehän nyt on hyvin laitekohtaista, että mitä tässä on. Että siitä en itse asiassa niinkään ajatellutkaan puhua. Täytyy sanoa, että toi muuten, kun iPadissa jos siihen laittaa puhelinsoftan, niin senhän voi suurentaa kaksinkertaiseksi tai sitten se voi pitää pienenä. Ja minusta se ei ole kovin hyvä. Mä en itse asiassa ole käyttänyt tuossa mitään iPhone-softaa, koska musta ne näyttää niin pahoilta ja musta ne on niin hankalia käyttää, kun siinä on jopa siihen tulee sellaiset mustat palkit ympärille. Täytyy sanoa, että jos esimerkiksi mä kokeilin tätä niinku tämmöisessä niinku HC-massa käyttötarkoituksessa, mitä on, eli pelin kanssa, ja tämä on puhelimelle tarkoitettu peli, niin kieltämättä tämä on aika pikselimössö, ja siinä mielessä tulee mieleen jotkut kun ne näyttää tuossa puhelimessa tosi hyvältä ja sulavilta, niin tässä ne näyttää semmoiselta ehkä PlayStation 1 peliltä. Mutta muuten mä tykkään siitä, että tämä tulee koko ruudun kokoiseksi. Täällä voi jopa vaihtaa eri zoomaustiloista. Zoomaustiloja, että täällä voi niin kuin kaataa sen. Joo, se kaatui. Okei. Ja tässä voi niin kuin venyttää sen ruudun kokoiseksi, jolloin mä en muuten kokeillut sitä näin. Tämähän näyttää pirun paljon paremmalta. Tämä itse asiassa näyttää melkein yhtä hyvältä kuin tuossa puhelimessa, joten komento takaisin. En tiedä mitä tapahtui, mutta nyt tämä näyttää tosi hyvältä. Tai sitten tätä voi zoomata koko ruudun kokoiseksi. Ilmeisesti se sammuttaa ton vaihdon takia ton. Niin siitä tulee pikselimössä, mutta hei, tämähän oli... Joo, kuten huomaatte, mä en ole tämän kanssa niin kauan ollut, mutta siis... Tämähän onkin huimaa. Kun tän laittoi, että venytä, niin tää tosiaan näyttää ihan samalta kuin puhelimessakin, mutta vaan isolla koolla. Ja minusta se on aika iso ero ja aikamoisen iso plussa. Ja sitten voi. Tää tosiaan näyttää... No ei tää näytä ihan yhtä skarpilta kuin puhelimessa, mutta siis sanotaan, että huomattavasti paremmalta kuin ne 2 kertaa zoomatut softat iPadissa näyttää. Nyt mä kuolin, mutta mä kuolin tahalle. Se mikä musta on vähän harmi on se, että tosiaan näissä ei ole enää fyysisiä nappeja, vaan tuo takaisin koti ja ominaisuudet on tuotu tänne ruutuun. Mä jotenkin tykkäsin siitä, että ne on tossa, niitä voi klikkailla aina. Ja myöskin, mistä mä tykkään tässä mun puhelimessa, on tää pieni nypykkä tässä, mitä voi rullata, koska siinä on hirveän helppo tarkka säätää sitä, että jos editoi vaikka tekstiä, että mihin kohtaan se menee. Muuten tässä
nopeudessa sinänsä, siis tää ei ole ihan yhtä sulava liikkeissään, mutta nopeudessa mun mielestä ei ole mitään moitittavaa ja kosketustarkkuus on minusta todella erinomainen. Kyllä jos näistä kahdesta valitsis, niin kyllä niin kuin ihan yleisen käytettävyyden takia mä kuitenkin sitten olisin enemmän tämmöisen kannalla. Mutta mä aion vielä testailla tätä, mulla on vielä vähän aikaa tämän kanssa. Mä itse asiassa ajattelin, että minä... Jaha. Okei. Että minä testaan tällä elokuvan katsomista tosiaan, mitä tuossa latasin, ja katsotaan, miten se eroaa, koska tässähän on olennaista erilainen näyttö ja ruudun kuvasuhde, niin mielenkiintoista nähdä sitä. Mutta siis iPadissa tykkään enemmän kuvasuhteesta ja paremmasta näytöstä ja tietystä sulavuudesta. Tässä tykkään siitä, että se on Android, tällä voi tehdä vaikka mitä iPadilla ei voi tehdä. Tällä voi oikeastaan tehdä ihan mitä tahansa tietokoneellakin voi tehdä. Ja kun tämä on avoin, niin tällä voi tehdä vaikka mitä. Joten, mitä minä sanoisin? Minä sanon, että... Ai niin, joo. Tämä on tämmöinen Transformer-systeemi, että hän saa myöskin tämmöisen erillisen näppiksen, että sitten tästä tulee melkeinpä niin kuin miniläppäri. Tätä mä en ole kokeillut, koska mä halusin nyt testata, niin kuin, mitä tämä tablettikäyttö on verrattuna näiden kahden laitteen välillä. Mutta sekin on minusta ihan näppärä, että tuommoinen on, ja mä en tiedä, täytyykö sitä maksaa erikseen vai tuleeko sen mukana. Varmaan sitten täytyy maksaa jotain erikseen. Mutta tällainen oli tämä, en tiedä. Toivottavasti tämä oli valaiseva. Itselleni kokemus oli valaiseva. Kyllä mä tosiaan tämmöisen Android-härpäkkeen kannalla enemmän sitten kuitenkin olisin. Etenkin jos näitä saisi vähän leveämmällä tai saa leveämmällä kuvasuhteella. Mutta nyt on aika jähmettyä johonkin hassuun ilmeeseen, kunhan löydän sen napin.